Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos sä tykkäät tästä jaksosta, ihmeessä laita videolle peukku. Ja jos et saa vielä subannut mun kanavaa, niin subaa kanava ja laita notificationit päälle, niin sä et missaa seuraavia jaksoja ja kerro tästä sun kaverellesi. Tällä hetkellä mun kilpailukauden ajan mun kehorakennuskoulu on -50%. Jos sua itseään kiinnostaa oppia enemmän treenaamisesta ja ravinnosta ja sä haluat itseesi kerätä lisää tietoa sen sijaan, että sä mahdollisesti maksaisit toisille ihmisille koko ajan rahaa, että he valmentavat sua, niin mä suosittelen kehorakennuskoulua. Mun kehorakennuskoulussa mä olen sun opettaja, en sinun valmentaja. Sä et ole minun valmennettava, vaan sinä olet minun oppilas. Ja mun velvollisuus on jakaa kaikki tämä tieto sinulle. Sä voit käydä kehorakennuskoulua täysin omaan vauhtiin. Opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, eli sun ei tarvitse lukea mitään järkyttävän suuria kirjoja oppiaksesi, vaan ainut mitä sun täytyy tehdä on laittaa video päälle, kuunnella mitä mä sulle kerron ja ottaa muistinpanoja ylös ja sisäistää se kaikki tieto. Mä itse suosittelen, että kehorakennuskoulua sä käyt 15-30 minuuttia päivässä maksimissa läpi. Koska sitä tietoa noista opintoluennoista tulee erittäin kovaan vauhtiin ja se on kaikista parasta käydä pieni määrä opintoa kerralla läpi, jotta sä pystyt sisäistämään sen tiedon. Kehorakennuskoulussa mä kerron sulle kaiken, mitä on proteiinit, mitä on hiilihydraatit, mitä on rasva, mitä lihaksia ylipäätään sun keossa on, koska sekin on aika tärkeä ja oleellinen tieto, että sä ylipäätään tiedät, että mitä lihaksia sun keossa on ja kuinka niitä aktivoidaan kuntosalilla. Mä opetan sulle kehorakennuskoulussa, miten sä voit luoda sun oman ruokavalion, miten sä luot sun oman treeniohjelman, lisäravinteet, miten sä poseeraat, jos sä haluat ottaa vaikka kuvia itsestäsi, tai jos sä haluat vaikka nousta kehorakennuslavalle asti. Kehorakennuskoulu sopii siis ihan kaikille ihmisille. Aloittelijoille, jotka eivät tiedä lajista mitään, sekä niille ihmisille, jotka ovat tehneet tätä hommaa mahdollisesti 10 vuotta, mutta haluavat viedä tietotaitonsa sekä fysiikkansa seuraavalle tasolle, sekä mahdollisesti kilpailla tai jopa tehdä tästä itselleen ammatin. Eli kehorakennuskoulussa mä en pelkästään opeta sua, miten sä pystyt valmentamaan itse itseäsi ja seuraamaan sun kehitystä ja tehdä muutoksia sun treeniohjelmiin, ruokavalioihin, sun muihin suunnitelmiin, vaan mä opetan sulle myöskin sen, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä kehorakennuksesta ja valmentamisesta itsellesi ammatin ja sä voit esimerkiksi minun lailla valmentaa muita ihmisiä jopa toiselta puolelta planeettaa internetin välityksellä. Eli jos sä olet intohimoinen ihminen treenaamiseen ja ruokailuun liittyen, tervetuloa mun oppilaaksi. Meillä on myöskin Telegram-ryhmä kehorakennuskoululaisille, jossa oppilaat pääsevät kysymään minulta heidän opettajaltaan mitä tahansa tarvittavaa tietoa kehorakennukseen liittyen. Esimerkiksi, hei Timo, tässä on mun ruokavalio sekä treeniohjelma. Mitä muutoksia mun kannattaa tehdä, kun lähtötilanne on tämä ja mä yritän päästä tänne? Tai jos sä tarvitset apua poseraamisessa, tai sulla tulee ylipäätään mitään tähän lajiin liittyvää kysyttävää, niin siellä Telegram-ryhmässä sä pystyt olla suoraan yhteydessä minuun, sekä mikä parasta, sä näet mitä muut oppilaat kysyvät minulta, ja sä pystyt mahdollisesti oppia lisää heidän kysymysten kautta, koska joku toinen ihminen voi mahdollisesti kysyä sellaisen kysymyksen minulta, jota sä et itse edes ajattelisi, mutta sitten kun sä kuulet kysymyksen ja minun vastauksen heidän kysymykseen, niin sä opit myöskin heidän perspektiivin kautta. Pidemmittä puheitta, tervetuloa mun oppilaaksi kehorakennuskouluun ja nähdään podcastin parissa. Alrighty, nytten Original Cast-jakso, ties mikä numero en muista. Meillä on minun kaimani Timo Pikkala täällä. Oikeastaan voisi sanoa semmoinen, mikä onko sulla muuten semmoisia lempinimiä aikoina, ootko saanut mitään? Ne on niin vanhoja ja pullihan sen sanoi, että se on pappa. Pappa. Mä menin sanoa oikein sellainen bodypappa, mutta mä en halunnut sanoa sitä, mutta sä sen sanoit. Okei, meidän oikein suomalainen bodypappa. Tällä miehellä on varmasti monta erilaista tarinaa meille. Nimittäin Timo, olet 57 vuotta, eikö ollut näin? Kyllä. Sä oot kilpailut kehorakennuksessa ensimmäisen kerran vuonna 87. 89, no niin. Eli neljä vuotta ennen kuin mä oon edes syntynyt. Eli 34 vuotta sitten. Ja
Lähdetään vähän availemaan sun historiaa. Ihmiset haluaa varmasti kuulla susta, mistä tämä kaikki lähti, kuinka pitkälle sä oot päässyt ja mitä tässä matkan varrella on tapahtunut ja mitä kaikkea muuta on tapahtunut sun ympärillä sen aikana. Eli miten sä, Timo, aluksi päädyit salille? Miksi sä oot mennyt salille? Mikä sut vei sun kuntosalille ekan kerran? Kyllähän se niinku kiinnosti, että oli penkkipunneruspenkki oli aiemmin kotona askarteluhuoneessa ja sitä mukaan sitten rupesi kiinnostaa enempää sitä. Kyllä se vaan monesti se nuorta ihmistä kiinnostaa, että olisi kiva, kun olisi vähän patti. Että kai sitä rupesi olla jo lehtiä siihen aikaan, missä näki niitä Schwarzeneggerit sun muut, niin sitä halusi olla vähän riskimpi. Joo. Minkä ikäisen sä menit sitten niin kuin treenaamaan? Tai milloin sä alkoi muuttua sellaisen, että sulla oli joku näköinen suunnitelma siinä jo tekemisessä? No voisi sanoa, että niin kuin, voisin sanoa, että jotakin vuonna 85 niin kuin ruvettiin käymään salilla, kun Vaasassa oli semmoinen ilmainen sali kuin Sossun sali, ja se on legendaarinen, se on niin sieltä on monta voimannoston maailmanmestaria lähtenyt, ja muun muassa Leino Jari treenasi siellä, että kasvoympäristö oli aika otollinen. Mites, oliko sä siellä sitten jotain roolimalleja, tai oliko sulla joku valmentaja siellä, kun sä menit treenaamaan? Sä olit 4 vuotta ennen kuin sä menit ekoihin kehokisoihin, eli 4 vuodessa kuitenkin rakensit jo aika paljon, niin oliko sulla siellä ohjaaja? Joo, samassa työpaikassa oli yksi Vesiluoman Markku, jota mä ihailin, ja se niin kuin pongasi mut, että voisi olla lahjoja, ja se teki niin kuin ensimmäisen reeniohjelman, ja sitä muuten jäin sitten koukkuun, että pääsin kuitenkin heti aika hyvin alkuun, että yksikseen paljon räpeltänyt, että oli heti reeniohjelma ja systeemi. Joo, eli lähti heti tavallaan niin kuin fiksulla metodilla, niin kuin tämä, että joku otti kopin siitä ja näin. Kyllä. Oliko tällaisia niin kuin yleisesti, oliko se vain niin kuin sattumaa, että sä olit jotenkin niin innokas tai iso jo luonteeltaan, että sut napattiin, vai oliko se tähän aikaan yleistä, että siellä on aina joku ohjasjengiä salilla tai että oli jotain valmentajia, koska nykyään sehän on niin kuin iso juttu, se on iso business suorastaan valmentaminen, näin me kaikki tiedetään, mutta miten tähän aikaan se homma oikein meni? Ei siihen aikaan oikeastaan ollut, että se Mara on sanonut myöhemmin, että hän näki, että kun oli olkapääpyöreet jo valmiiksi ja niin semmoinen, että voisi ruveta sen lihasta tattua muutakin, vaikka ei ollut mitään reenannut, niin ei siihen aikaan ollut. Kyllä se vähän tieto piti hakea jostain lehdistä ja itse olla kiinnostunut siihen hommaan, että ei ole mitään PT-toimintaa ollut siihen. Joo, joo. Ja ekat kisat 8-9 vuonna, miten ne meni? Ja minkä ikäinen sä olitkaan tässä? Tässä nyt sä olit... Olihan mä silloin jo... 23. Varmaan sitä luokkaa jo. No täytyy sanoa, että se lähti vähän vedon kautta kaverien kanssa, että et uskalla mennä. Mä sanoin, että no vittu, uskallan mennä. ja siihen aikaan niin kun dietikki oli tosi lyhkäsi, että 8 viikon dietin verin ja aivan paskassa kunnossa olin. Ja sitten voin sanoa, että se oli elämäni ehkä vaikeimpia kohtia olla siellä takahuoneessa. Saada itsensä menemään sinne lavalle, koska mä nyt näin, ettei tässä nyt olla mihinään semmoisessa kunnossa, että voisi yleensäkään johdakin pärjätä. Okei. Ja pelkäsin kuollakseni. Siihen aikaan, en tiedä muistatko semmoista, kun Toni Kontiomaa, se oli TV:ssäkin säämiehenä, niin se oli siellä takahuoneessa. Tuttu nime, mutta en osaa yhdistää kasvoja. Legendaarinen. Itse kanssa siihen aikaan kisailin. Niin okei. Se sitten rohkaisi. Ja sitten kun mä sen homman sain tehtyä ja vietyä sen homman läpi, niin olo oli semmoinen, niin kuin olisi voittanut Mr. Olympia, kun mä voitin oma pelkoni ja muuta. Taisin olla toiseksi viimeinen tai jotain, mutta kuitenkin. Niin. Sitten tuli semmoinen voittaja fiilis siitä ja sitten mä rupesin miettimään, että miltähän toi tuntuisi sitten, kun olisi oikeasti kunnossa, niin se voisi tuntua aika makealta ja sain siitä niin kuin lisää treenipuustia. Okei. Eli tämä oli vuonna 89. Milloin sitten oli seuraavat kilpailut sulla? Olisikohan se ollut kuule sitten 90, siihen aikaan oli SM-karsintoja, että et päässyt edes SM-kisoihin, että sun piti sijoittua vähintään kolmanneksi jossain karsinnossa, niin se meni vähän fiaskoksi, että mun mielestä mä en päässyt sitten edes SM:iin siihen. Okei. Okay. Sitten olikohan seuraavat, olisiko ollut heti 91 ja se oli parempi vuosi, siihen aikaan oli karsinta karsintoja, niin sattumalta voitin, Kokkolassa oli karsinta ja siellä oli sitten overall-kilpailu ja voitin sen ja siinä oli sitten ikään kuin palkintona etelän matkalahjakortti ja se muistan sen lämmöllä ja sitten tavallaan kun olin panostanut täysiä siihen karsintaan. Joo. Enkä ollut ajatellutkaan, että siitä päässä eteenpäin, niin olin iskenyt takaravoit, että sitten mennään pizzalle karsintakisan jälkeen. Joo. Sittenhän mentiin pizzalle ja sitten ei SM:ssä oltukaan enää kunnossa. Milloin, kuinka pitkä matka tässä oli karsinnosta SM:ään? Se on
Olikohan siinä nyt, en muista, en tarkkaan, sit on niin kauan, en muista sitä väliä, että kyllä siinä näillä, tämän päivän metodeilla varmasti olisi päässyt kuntoon, mutta kato, kun se oli jotenkin asettanut sen tavoitteen vaan siihen karsintaan, eikä yhtään laskenut sinne jälkeenpäin, niin ei saanut enää pollaa käännettyä siitä sitten. Okay. Mutta toki kisoissa kävi ja olinko muistaakseni, niin taisin olla viides vai kuudes. Mutta joo. Sitten tullaan vuoteen 1993, jossa sä kilpailit legendaarisen savolaisen kanssa. Olitteko ihan samassa sarjassakin vielä? Oltiin jo, kyllä. No niin, ja miten siellä meni? Sä olet viides, eikö ollut näin? Olin viides ja katso Vaasasta niin kuin Vilposen Timon napalmi, jos muistat. Joo. Eli hänen kanssa oltiin niin kuin paita ja perse ja reenattiin yhdessä. Meillä oli vielä kolmaskin timppa, eli Honkalan timppa. Mutta koko lauma käytiin samalla salilla ja siinä on semmoista tervehenkistä kilpailua, että se oli aika hyvä juttu. Mentiin sitten Ouluun karsintoihin ja tottahan me oltiin sitten kuultu, että siellä Oulun kaverilla on aikamoiset lapaset. Niin itselläkin muistaakseni ei mikään pieni, se oli joku 5-3 lapanen oli siihen kohtaan, että eikä se mikään. Mutta kyllä täytyy sanoa, että todellisuus on ihmeellisempää kuin Taru, kun näki ne varkon kädet, että ei vittu tulla se olevaskaan. Se oli Oulun karsinta tosiaan se ensimmäistä käytiin. Sieltä sitten tässä. Joo. Mites sitten, oliko 93 jälkeen tuliko vielä kisoja vai tuliko sulla sitten se tauko? 93 jälkeen tuli vähän niin kuin elämänmuutoksia. Kyllä oli niin kuin, mulla meni eksän kanssa lusikat jakoon ja sitten muutin tänne Seinäjoelle. Vaasassa siihen asti asuin ja muutin tosiaan Seinäjoelle. Ja oli tarkoitus mennä, kun Felli Hanssi ihan törmäsin, sehän asui tällä Seinäjoella edelleenkin. Joo. Asui silloin. Ja teidättiin kimpas, oltiin molemmat menossa 95 kisoihin, mutta kyllä me molemmat sitten heitettiin lusikat nurkkaan ja mullakin tuore suhde ja rakkaus kukoisti, niin sitten ei ollut niin tärkeää toi bodaaminen olovanansa ja se jäi välistä. Joo. Ja sitten siinä tulikin melko pian muksuja ja sitten niiden ehdolla mentiin aika pitkään. No niin, ja tuolloin toki ajattelin, että ei niin kuin ikinä tule kisaamaankaan enää, että se oli siinä. Mutta niin, sä olit jo niin kuin, sä päättänyt, että ei enää kisoja. Nyt vähän niin kuin ajattelin, että en niin kuin ollut sillä lailla päättänyt, että ei enää kisoja, että nyt mennään näin ja ei tehnyt mieli sillä lailla, että tiesi, että ei pysty panostamaan sillä lailla, kun pitäisi panostaa siihen kisaamiseen. Ja, eli sitä normaalia arkea perheen kanssa, mutta kun tuli pieni, niin siinä paljon ylimääräistä aikaa jää ja sillä lailla mentiin perheen ehdoilla. Ja totta kai reenasin silloin aina, kun kerkesin pientä ylläpitoreeniä, mutta se oli ihan niin kuin natskana mentiin, että pysyi kunnossa. Joo. Ja mistä sitten syntyi idea tähän niin sanotusti comeback? No mä rupesin, muksut harrasti aikansa juttuja. Sitten kun niillä loppui se harrasta, ei tarvinnut enää niitä kuskata. Mä olin muistaakseni 47. Niin. Sitten siihen aikaan mun mielestä oli tullut just tämä master, ettei sitä ollut kovin kauan 50. Niin mä ajattelin, että no vittu, että mä haluan olla 50-vuotiaana elämäni kunnossa. Ja siitä mä lähdin sitten reenaamaan tosiaan sitä kisaa kohti. Millainen sun lähtökohta se oli? Olitko se niin kuin jo sillä oikeasti ihan hyvässä hapessa vielä, vai oliko se kyllä, päässä? Kyllä, joo, katso, oli paino oli semmoinen 110, vähän reiluja, eikä nyt ihan semmoinen, se, no voisi sanoa, että riski. Joo. Ei nyt mikään semmoinen, mitä lihasvassa oli. Joo. Niin, siinä tosiaan ajattelin, että joo, 50-vuotiaana mä oon elämäni kunnossa, ja kyllä mä kans olin. Joo, kyllä se oli muistan, kun sä tulit taas lavalle. Mä en tiennyt, kuka sä olit, mutta kun mä näin sut lavalle, mä olin se, holy fuck, nyt on nuoret pojat kusassa, kyllä, tiedätkö, mä vähän sillä tavalla, kun katsoin sitä, että se pihviä oli, se, siinä näkyy se, tiedätkö, siinä on sun seläs varsinkin, kun se oli niin kuin tiivistä lihaa, joka roikkui, tiedätkö, sillä tavalla, niin se ei ole vaan se, että sulla on tullut kivat pienet lihat, vaan semmoinen, joka on ollut siinä vuosia, tiedätkö, takertuneekin. Niin. Se luukki oli ihan erilainen. Miten sitten sun comeback-aikakauden aikana, nyt siitä päivästä, kun sä tulit takaisin, tähän päivään lähtien, niin miten sulla on mennyt niin kun treenit? Onko sun fysiikka mennyt parempaan päin, vai alkaako sulla, nyt tulee se paha kysymys, mitä sä pelkäät, alkaako ikä painamaan päälle, niin sanotusti, tuleeko jotain vaivoja tai nivel ongelmi, palautuminen, mihin suuntaan se on menossa? Oletko se kehittynyt tässä koko ajan, vai tuntuuko se, että sulla on vaikeampaa kuin silloin nuorempana, onko tämä helpompaa,
oletko niin kuin aikuistunut niin paljon, että tämä paljon helpommin leikillä, nuorempaa se oli vakavaa esimerkiksi. Miten tämä nyt on mennyt, tämä comeback-kausi? No se on mennyt, katso ensinnäkin noihin ekoihin kisoihin, sitten valmistaudun tavallaan itse, tai Honkalan Timpalta sai vinkkejä niihin, kun Honkalan Timppahan on ammattilaisena, oli kisannut siinä välissäkin, ja se niin kuin tavallaan koutsasi minua niihin ekoihin kisoihin, ja sitten sielläkin muistaakseni päästiin EM:ään, ja siellä tapasin sitten Mentula Jari ja tutustui oikein kunnolla, ja totesi, että tämä on helvetin hyvä tyyppi, ja sen jälkeen minä olen ollut ikään kuin Jarin hoivissa, ja mun mielestä, ja kyllä Jarikin on sitä mieltä, että koko ajan pienin askelin on viety jotakin yksityiskohtaa vähän eteenpäin. Eihän sitä enää tässä iässä mitään hirveitä massoja tehdäkään, eikä mun mielestä tarvikkaa, että on koitettu hioa. Nytkin nuo viimeiset kisat, niin musta tuntuu, että mulla on vatsa ei ole koskaan ollut mikään hieno, kun on nakeltu ne palikat sinne. Se ei ole mikään symmetri, niin se on vähän niin kuin vetoketju. Siellä on 2 klimppiä, tuolla on 3 klimppiä. Nyt se oli mun mielestä vähän esteettisemmän näköinen, että saanut vähän nätimmäksi sitä, ja se on pysynyt suht hoikkana, ettei se ole niin paksuksi mennyt. Että olevanansa niin kuin omasta mielestä, ja kyllä Jarikin on sitten miettinyt, että nyt oli paras paketti taas, mitä on ikänä ollut, mikä saatiin lavalle. Ja sitä mä oon sanonutkin ystäville, että sitten jätkät, että sanotte, kun mä rupean menemään oikein paskan näköiseksi, jos en mä itse ymmärrä. Mä kyllä olen aika siittin, että älä tippaa enää mua. Sitä mä en halua. Mutta ei ole kyllä hirveän montaa ihmistä, joka vielä tuossa iässä ylipäätään kilpailee tai ylipäätään pystyy reenaa ja on tuommoisessa kunnossa, että kyllä toi, niinku, toi on vähän se, mitä mä lähdin hakemaan, että onko tämä sulle helppoa tällä hetkellä vai vaikeaa vai? Se on, niin kuin voisin sanoa, että se on paljon helpompaa kuin nuorena. Ja sitten siihenkin mä tiedän syyn, miksi on vielä yhtenä kappaleena, niin siinä oli se, katso se 23 vuotta välissä, niin kuin sanot silloin, mentiin ihan, ei käytetty hirveitä painoja, kun ei voinut, nivelet tuli kipeäksi ja reenattiin niin kuin sen kropan ehtojen mukaan ja niin kuin pystyttiin, ettei niin kuin lähdetty repimään. Ja nytkin se reeni on muuttunut, mutta täysin mennään sen kropan ehdolle, ettei mitään äkkinäisiä tempauksia enää. Että niin kuin tuntuu jossain, niin puristellaan vaan hitaasti. Että kun tietää, että olen sanonut monelle mullekin, että niin kuin tässä hommassa nopeasti ei tapahdu mikään muu loukkaantuminen, sitten pituttaa. Sen verran sitä pelkää, että hyvin varovasti on reenaillut. Mitä, onko sulla loukkaantumisia yhtään? No ei pahempia ole. Kiertäjän kalvo räpsähti joskus penkkiä. Siihen aikaan oli vielä voimaa aika hyvin, kun lähdin Smithissä ottaa pudotussarjaa. 250 taisi olla se lähtöpaino ja sitten aina siitä pois 40 kiloa. Niin oli vasta lämmittelyvaihe, ei siinä ollut 130 kiloa. Niin hirveä pamahdus ja käsi meni ihan niin kuin hervottomaksi, että tankutikku siihen mahtui, että ei vittu, nyt meni rintaleeksi paskaksi. Taisi olla johonkin kilpaan isoihin valmistautuminen silloinkin. Mutta ei, se sitten kiertäjän kalvo siltä vain räpsähti ja se kuntoutui sitä aika nopsaa. Okei. No niin. Ei mitään oikeastaan suurempaa. Totta kai nyt olkapäät aina välillä kipeät, mutta ei ole mitään rikki mennyt vielä. Joo, entäs polvet? No polvissa nyt on ruvennut tuntua, kun muista kun Fellihanssi joskus sanoi, kun Hakilla työteli semmoista 350, että eikö sulla ota polviin tästä on muutama vuosi aikana, mutta ei ota. Että nyt voi kertoa tottaa niin saatanasta. Mutta senkin pystyy kompensoimaan. Mä oon löytänyt sieltä, että mä pääsin siihen kuminauhat, että ei oikein vitu hitaasti, niin sillä lailla se oikeasti menee paljon paremmin sinne etureisiin, eikä se ole mikään vitu koko vartaloliike. Se on puristettua. Niin. Löytyy näitä toisia metodeja. Varsinkin mä kerron tämän niin ihmisille, jotka kuuntelee, täällä on nuoria kuuntelijoita, jotka välttämättä ymmärrä ja on niin kokeneita treenaamisessa, mutta esimerkiksi se, että jos laitetaan hirveän määrä painoa ja ajatellaan kuitenkin, että se liike menee ihan yhtä hyvin etureisille kuin sillä kuminauhametodilla, mutta siinä kun on se järkyttävä määrä kuormaa ja se painaa sun nikamia ja sun selkärankaa kaikkeen littanaksi, se rasittaa todella paljon sun keskushermostoa, joka hidastaa sun palautumista myös. Et siinä täytyy ymmärtää, että sit kun aletaan mennä älyttömän isoihin kuormiin, niin siellä tulee aika paljon sitä keskushermoston rasitusta, joka on aika turhaa ehkä bodauksessa tietyssä määrin. Ja sitten taas kun Timpalla esimerkiksi on jo ne sarjapainot niin saatanan korkeat, että se pystyy tehdä sillä kuminauha sydämillä hitaasti edelleen erittäin isolla kuormalla, niin se, et pointtina se, että älkää välttämättä laittako kuminauhoja, jos teillä on vain muutama vuosi treenitausta alla, koska sit siitä niin kun katoo kaikki se tavallaan se vastuus. Et sitten kun sitä treenikuorma oikeasti on kertynyt sinne, niin sitten kannattaa ehkä alkaa miettiä, että pitäisikö niiden niveliä aika pikkuhiljaa ja suojella, että onko tämä niin turhaa liikaa kuormarasitusta tulee keholle niin sanotusti. Joo, just tämä, että kyllä mäkin sitä mieltä, että kyllä se pohja on tehty joskus sillä isolla romulla, mutta nyt kun ei enää siihen pysty, niin pystyy hiomaan tuolla tekniikalla hyvin. Kyllä. Kysymys. Tämä on
sun mielipide siitä. Tosi useasti, kun me nähdään vanhempia kehonrakentajia tai kehonrakentaja alkaa vanhentumaan, niin me aina havaitaan se, että jalat alkaa katoamaan. Että se on ne, niin kuin ne näin sitten tavallaan 40 jälkeen, että se alkaa olla haastavaa ylläpitää jalkoja. Se on tapahtunut todella monella. Niin onko sulla käynyt tällaista, mikä sun mielipide on tästä? Oletko niin kuin, sulla on kuitenkin reidet. Että mä mietin, oliko sun jalat sit järkyttävän vahva lihasryhmä, ja nyt ne on vaan enää helvetin hyvät, kun ne on järkyttävän hyvät aikaisemmin. Vai onko sulla jotain metodeja tähän, miten sä oot saanut pidetty jalat, koska sunkin on aika paljon ikää ja silti sun jalat on uskomattomassa kunnossa verrattuna monella, jotka on niin kuin 40 bodareita, se aikana jo niin kuin, vähän niin kuin katoamassa lihasmassa sieltä. Kyllä mulla nuorempana ikään kuin ne jalat oli pikkusen edellä koko ajan ja sitten tuosta samasta asiasta katsoin muuten kuin SM oli tämä skriini, tämä Halmo ja Kataja siitä, niin ne kanssa totesi, että siinä oli Jerry ja minä, niin totesivat tämän saman, että kun puhutaan, että vanhemman miehen jalat katoaa, niin ne sanoivat, että tämä myytti voidaan unohtaa, kun katsotaan Pikkala ja Ossi, että enemmän jalat on mihinkään hävinnyt. Onko se sitten vähän yksilöllistä, mutta en mä ole kokenut sillä lailla, että ne olisi millään lailla surkahtunut. Vieläkin ne on ehkä semmoinen dominoiva, että on siellä sitä tavaraa. Niin. Joo. Mutta voi olla yksilöllistä, en osaa sanoa. Että joku sanoo, että joku hermostut menee tukkoon tuolta, että se veri pääsee kiertämään, mutta en ole huomannut ainakaan vielä, toivottavasti ei ikään tukkaa, niin mitään semmoista. Niin. Säkin treenaat jalkoja ihan helvetin kovaa, että ehkä se voi olla semmoinen, että alkaa vanhemmalla jäljellä sitten jotkut yksilöt siis hieman enemmän niin kuin more comfortable, että ei välttämättä enää ole, ei ole niin nälkä niin kuin nuorena ja sitä ei haluta, että sä oksennus lentää ja jatketaan vaan siinä vaiheessa, kun oksennus lentää, no niin nyt riittää, tiedätkö, että alkaa monella ehkä se ikä painaa sitten niin kuin päänuppiin, who knows. Tai ehkä ei ole löydetty sitä, minkä mä olen löytänyt, että kun ei pysty tehdä isolla painolla, niin tehdään vaan pienellä painolla, mutta se liikehitaus. Joo. Sopiva vastus ja aivan vitu hitaasti, niin mä väitän, että se menee vielä jopa paremmin sinne lihakselle, kun se tehdään sillä kiduttamalla, kun kyllähän se sarjan kesto on yksi, mikä vaikuttaa lihaksen kasvuun. Onhan se nyt paljon pitempi se sarja, jos teet se puolet hitaammin kuin nopeasti, niin lihas joutuu olemaan rasvattu paljon pidemmän aikaa. Joo, tätä mä yleensä, kun ihmiset sanoo, että pidäks mä treenipäiväkirjaa tai tälleen, että mihin mä kirjasin toistot ja sarjat. No joo, se kertoo kuorman ja sen määrän monta toistoista, mutta se ei kerro sitä laatua, ei sitä sarjan pituutta. Kun taas jos vaikka kuvaat, mä kuvaan kaikki mun treenisarjat, mä analysoin ne treenin jälkeen aina, että mä osaan tehdä ensi kerran paremmin. Niin siinä mä näen, hei mä teen ihan liian hätiköiden, missä se rauhallisuus. Ensi kerran mä pidän sama paino, haen sama toistomäärä, mutta mä teen rauhallisemmin. Ja se on jo progressio, koska taimaan nyt on juurikin niin kuin, että sitä progressio voi olla monella eri tapaa muuta kuin vain toistossa tai painoissa. Että kyllä, joo, ei siihen ole vain yksi tapa, mutta monta tapaa. Justi toi yksi on, se sarjan kesto on yksi aika merkittävä. Joo. Ja miten sä keskität sen siihen lihakseen, mitä sä oot tekemässä. Se vaikuttaa, että on niin kuin ajatus mukana, että ei sitä vaan tehdä sitä liikettä, vaan tehdä sitä lihaksella. Kyllä. Se on yksi aika oleellinen mun mielestä. Kerro vähän sun treenimetodista tähän, että ootko sä korkean volyymin treenaaja vai teetkö sä paljon erikoistekniikoita tai paljon sulla on työtä yleensä salitreenissä? Mulla on mä oon kaikkia kokeillut ja testaillut jos jonkinlaista ja viisi jakosen mä oon päätynyt lopulta, että se on ja ei siellä paljon ole siellä. No vois sanoa, että selkä on semmoinen, missä on 4 liikettä, 3 sarjaa. Joskus teen jopa kiertona kaikki liikkeet putkeen ja vaihtelen. Joka reeni on vähän erilainen kuin viimeksi, koska mä ajattelen, että se mun lihas on jo tottunut lähes kaikkeen, mutta joka kerta se yllättää. Nämä mun ajatukset. Ja sit pyrin tekemään vähän erilainen. Tiedätkö, mulla on hyvä tapa tuohon yllättämiseen. Tätä sun lihakset ei vittu varmasti tajuu. Laitat maasta vetotaan, kun sun sängyn vieressä herät kolmat vetää maasta, niin ei vittu varmasti odota, että sieltä tulee hyökkäys. Sitten on hyvin yllätetty. Ihan varmaan hyvin yllätetty. Se tulee ihan puskan takaa siinä vaiheessa. Meet vaan vetoremmien kanssa voimannosta myökkäys nukkumaan, sitten kun herät, niin sieltä vaan suoraan kiinni menoksi. Ai toi on kokeilematta. Hyvä, varmaan korvataanko. Joo, nyt se on koko Suomi heräämässä 3 yöllä. No niin. Mut kerro, joo, eli sulla on 3x4 tai 4x3 selälle, se on aika normi volyymi. Jalat on tietysti jättänyt sillä tavalla, että etureissa takareissa eri päivä. Okei. No kerro mulle tästä, koska mä treenan aina jalat yhdessä, mä oon aina tehnyt ne yhdessä suurimman osan urasta, niin miten sä tykkäät jaottaa, mitä liikkeet sä valitset sitten etureille ja mitä takareille, koska sä haluat kuitenkin minimoida se, että välttämättä se takareissa aktivoidu etureissa päivänä, jos sä treenat tosi lähekkään vai? Just näin. Mahdollisimman eristäviä. Se on nimenomaan just toi hakki on sitä hyvä sillä kuminauhalla, kun siellä on hirveä paino. Sä pystyt eristämään sen aika hyvin. Pidät painon siellä päkiällä, etkä mene turhaan syvälle, niin sä saat pidettyä sen etureidellä.
Sitten saattaa olla, no totta kai reisiojennus on aina se helppo, joka, jolla sä niin kuin eristät hyvin sen etureiden. Sitten voi olla seinää vasten niin sanottu sissikyykky, että mulla on joku rulla siellä ja tuu vähän niin kuin platskyykkyä sillä, että saa puristettua etureisiin. Se voi olla yksi ja vähän vaihtelee, että nyt on kyllä jäänyt, joskus on tehnyt smittikyykkyä, mutta se on jäänyt pois, kun se on niin ikävä, kun ei tahdo saada käsiä enää sen tangon ympäri, kun on sen verran kankia. Melkein noilla mä meen. Että... Entäs takareisillä? Takareisille mä oon löytänyt, pidin sitä aiemmin naisten liikkeenä. Tiedät varmaan, kun mennään maahan makaan ja laitetaan käsipaino tuonne jalkaterän väliin ja sieltäkin nostellaan sitä käsipainoa maassa. Niin, mä teen sitä mä laitan joskus vinopenkin, koska sit kun mä nostan tässä kulmassa tavallaan, jos mä nostan täältä, joo, niin se ei mene nollavastukseen, koska jos sä nostat taas tässä asennossa, sun jalka tulee sun pystyyn, niin siinä ei enää rasitusta, niin mä kippaan sitä välillä. Teen välillä sitäkin, jos on kaveri, mutta kun yksin, niin sun on helppo napata sitä maasta. Mä pidän sen liikkeen tosi lyhkäisenä, mä en viekään sitä sinne ylös asti. Se on tosi lyhyt, se käy siellä niin, että pysyy koko ajan jännitys takareille. Se on aika tappava liike, kun se ymmärtää, että ei vie sitten sinne huilivaiheeseen ollenkaan, vaan se on koko ajan jännitys. Se on mun mielestä, mä koen, että mä saan sitä parhaan tuntumaan. Sitten sen jälkeen on joku venyttävä, se voi olla joku suorijaloin mave hyvin pienellä painolla. Ja sitten melkein istuen koukistus, siinä ne on takareisillä. Okei. Paljon se toistomäärä, sarjamäärä on sitten sulla kohdistus? No se vähän riippuu. Voi olla oikein lyhkäisien teet, että sanotaan, että vähintään 10. Mä aina sanon, että 10 pitää sota laskea. Ja jopa 20-25, riippuu vähän. Joo. Ja toki aina lämmittelen ennen niitä työsarjoja sitten vähän pienemmällä. Kyllä, kyllä. Okei. Hei, sitten kyllä käydään vähän tämmöistä historiaa läpi tästä. Eli miten bodaus on muuttunut Suomessa? Niin kuin siitä, kun sä oot mennyt salille ja se, mitä sä oot nyt, koska ne salit on muuttunut, ihmiset on muuttunut, toiminta on muuttunut, onko jotain käytösmalleja muuttunut, miten bodaaminen tai tämä laji on tämän aikana kehittynyt, muuttunut, sano hyviä ja huonoja puolia. Varmasti löytyy hyviä ja huonoja puolia, eikä molempia pitää vastata. Se on mun mielestä, ennenhän se tahtoi olla, kun siihen aikaan oli Doria ja sumut ja voimannosto oli se tutumpi juttu, niin se on ollut enemmän semmoista voimapodausta silloin, että se oli se penkki, kyykky, mave. Ne piti olla joka jätkällä, muuten se on mikään mies, että se on pakko olla siinä. En tarvitse tehdä mitään noista, en tee enää tänä päivänä. Että siihen aikaan se oli niin kuin must, että ne piti olla. Ja se olikohan kuule sarjat oli 8-12, että sen pidempiä ei tehtykään. Se oli aivan hullu, että menee jo kulutukselle, jos pidempiä tehdään. Että silloin ennen vanhaa. Se oli niin kuin näin. Se oli semmoinen. Ja pikkuhiljaa totta kai sitten, kun laitteita on tullut, niin on muuttunut toi homma. Ja on tullut näitä supertekniikoita ja muuta kaikenlaisia lisää siihen mukaan, mikä on tietysti hyvä. Kunhan sitä ei sitä ole yhtä ainutta oikeaa tapaa, vaan niitä tapoja on monia, millä sitä voidaan kehittää. Kyllä. Mutta se oli se, voisi sanoa, että se heavy duty oli meillä niin kauan kuin paikka kesti ja nuorena, niin vedettiin, että vitusti romua tyylivapaa. Silloin ei ymmärtänyt sen tekniikan päälle, ei mun paskaakaan. Sen ymmärtänyt, että paljonko se oli kiloja tangos, niin se oli se pääasia siihen. Ja se oli kovin äijä, kenellä oli eniten romua aina. Näin se oli jo. Sitä ei niin kuin ajateltu, että mitä se näyttää, vaan katsottiin, että vittu sinun paljon rautaa tuo kova. Miten sitten, kävikö siihen aika paljon naisia salilla? Kyllä se täytyy sanoa silloin, kun aloitin, että nekin naiset, muutamat, jotka siellä oli, pystyttiin hyvä miehiä, että tosi vähän kävi naisia. Ja se muutti, katso silloin, ei ollut oikein näitä maksullisia kassaleja, että toikin oli ilmanen, missä aloitin kaupungin salilla, että se oli ihan vanhasta keilarallista. Toki siellä oli niitä voimannostain naisia, jotka oli niin kuin ihan naisia. Mutta niin kuin hyvin murto-osa. Mun mielestä tänä päivänä se on käytetty toisinpäin enemmän, siellä on naisia kuin mie. Joo, kyllä. No mitä nykyään sä oot mieltä tuossa salikulttuurista, kun se on muuttunut, että siellä on enemmän naisia, on tullut bikini-juttuja, ihmiset mahdollisesti kuvailee paljon enemmän siellä puhelimella esimerkiksi omia sarjojaan tai muuten vaan Suomea tekee vaikka videoita, tämmöisiä vitun vippellejä niin kuin minä, joka tekee jotain YouTube-videoita siellä salilla. Ja sä näet kaiken näköistä porukkaa siellä, niin tykkäätkö sä siitä, että se on niinku muuttunut, vai onko sulla ikävöitä sitä vanhaa aikaa, kun kaikki oli tiedät sitä kellarisalia ja sitä voimailua, sitä paskallemua? En mä ainakaan sitä kaipaa, että kyllä niinku ihan tervetullut muutos on, että molemmat, kuka löytyyhän tänäkin päivänä tällaisia vanhan liiton saleja, jos haluaa, että yksikseen jollain mörkösalissa
manata ja ajatella painoja pitkin seinää, niin kyllä niitäkin löytyy semmoisia paikkoja. Että... Niin, se on myös aika helppo tehdä itse, että vuokrat vaan joku autotalli, niin. Hankit sen levypaino, joka paskanta itse sinne nurkkaan, niin sitten siinä niin. Se haju ja se meininki on siinä. Niin kuin. Se on siinä. Kyllä mun mielestä ihan tervetullut muutos. Joo. Ja sitten semmoinen pointti, tämä nyt ei koske kaikkia, mutta niin kuin yleisesti ottaen mä oon pannut semmoisen merkille, että minusta niin kuin naiset treenaa enemmän vapailla painoilla ja käyttävät enemmän rautaa, mitä tänä päivänä nuoret miehet. Mä en lähde sanoa Suomen, eli nyt mä voin puhua Brasiliasta, ja nyt mä voin suututtaa ketään katselijat, kun mä haukun tämän, mutta siis täällä Brasiliassa naiset treenaa kovempaa kuin miehet, ja kaikki naiset treenaa vain jalkoja ja persettä, niin kuin, että haluat okay. Aloittaa Brazilian big booty, ja sitten siinä vielä tuikkaseen vähän öljyä sun muuta mahdollista tavaraa täytettä sinne, mutta se on se juttu, että isot jalat, isot perset ja pieni yläkroppa. Ja tota, kaikki vetää anavaria, kaikilla ääni vähän käheenässä, salilla on vähän yskää tai jotain. Mutta tota, miehet ei todellakaan reenaa täällä niin kovaa kuin naiset. Se mä oon pistänyt. Täällä sitten miehet pumppailee, täällä on vitun paljon mensfysiikkikilpailijoita esimerkiksi, että se joo. Kertoo niin kuin, että tota, siitä painopisteestä, missä treeni ajetaan niin sanotusti. Että täällä on sellaista kyllä. Mä oon vähän sitä mieltä, että kyllä se täällä Suomessakin on kallistunut vähän enemmän siihen, että miehet haluaa olla vähän niin semmoisia. Että ne haluakaan näyttää podarilta, vaan juurikin semmoiset, että nehän on linjakkaita nämä mensfysiikan miehet, että se on se mun mielestä monella, ei kaikilla toki, mutta valtaosa hakee sitä mun mielestä. Eikä se kukin tietysti tekee mitä haluaa. En mä kyllä, kun mä ekan kerran menin salille, niin en mä halunnut esimerkiksi olla tämän kokoinen, niin. Mitä mä oon nytten. Että jos mulla olisi niin. Näytetty, että sä muutut tollaiseksi, mä olisin, en mä halua mennä salille, jos musta tulee tollaiseksi. Niin, mutta tulet muuttua mörkö. Niin, se on niinku kasvanut ja kehittynyt se ajatusmalli, että millaiseksi kyllä, haluan muuttua. Ja oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä niin kuin tavallaan löysin kehorakennukseen. Mä olin käynyt jo salilla pari vuotta. Ja sitten mä näin niin kuin Kevin Leveronin, niin mä olin sillä niin kuin, että se on edelleen se mun osoite, että mä haluan noin kädet ja noin olkapäät tiedät. Se on mahtavia fysiikkoja. Yksi mahtavimmista on kyllä, täytyy sanoa. Et sen jälkeen mulla niin kuin se ajatus, mä olin, ja se, siitä päivästä lähtien mä olin aina liian pieni. Niin kuin, että se, niin kuin, se muuttui siihen sitten. Okei, okay, Timo, sä suoriudut aika hyvin SM-kisoissa, kunto oli loistava. Sitä ennen sä kävit pari viikkoa, kolme viikkoa sitten Romaniassa, kausitoa. Kaksi viikkoa ennen, joo. Ja siellä tututut toiseksi. Kyllä. Ja tota, mihin se nyt on matka? Nyt on kuule, tämän vuoden pääkisa on kuule marraskuussa. Oliko se nyt sitten 17-18. Italiassa on semmoinen kuin Euromasters Pro, jota ei ole ollut 11 vuoteen, eli siellä on nyt jaos ammattilaiskortteja jopa 50-sille. Sinne mä ajattelin mennä, en mä sitä kortista piittaa, mutta mä ajattelin, että siellä niin kuin munkin ikäluokan kovimmat häiskat on siellä, niin menen katsoa, mitä se näyttää. No niin. Sinne. Sulla on pari kuukautta aikaa. Joo, 9 viikkoa tavallaan tai 8 tämän jälkeen. Pikkusen saa löysätä pari viikkoa tässä sitten taas kaasupohjaa. Niin, mä olin just kysymässä, että miten tässä on niin, niin paljon aikaa, että sä et voi pitää kaasua joo. Pohjassa, kun sä you know, palaa lihasia vai. Mutta elikkä, mitä tarkoittaa joo. Löysääminen nyt, että sä saat? Nyt se tarkoittaa, että nostin vähän kaloreita ja sitten treeni on semmoista, että käyn tekemässä muutaman sarjan per lihasryhmä. Annan sen vähän palautua niveltä ja kaikkea. Joo. Työn hiukan enemmän. Joo. Eli hiilareita enemmän, tuleeko paljonkin? Hiilareita enemmän ja jopa pizza perjantai saattaa olla mahtavaa. Oliko tota pojat, eikö sulla ollut muutama poika? Kolme poikaa. Oliko kaikki koko perhe katsomassa kisoja? Nyt ei vanhimmainen päässyt, sillä ei saanut työvuorossa vaihdettua, että kyllä tota, niin keskimmäinen ja nuorempi oli tsekkaamassa. No niin. Pojat on ihan itse kanssa siirtynyt sinne, ne on millään lailla painostettu, että ruvetkaan treenaa, vaan jostain syystä se kai se. Ei ole painostettu, ei ole yhtään. Ei ole painostettu, ollaan itse saaneet valita. Joo, eikä pojatkin treenailee bodailee? Treenailee jo, ja mä oon sanonutkin, että ruvetkaan nyt vähän kisailemaan, niin mä saan vihdoin jäädä eläkkeelle. Okei, no niin mä olin vähän kyselemässä tältä, kun me nähdään katsoa nuoria pikkaloita. Se on aika paha, että sä oot katsoa nostanut riman korkealle, niin sitten on odotukset pojille vähän enemmän. Pakko olla kunnossa, kun siellä on faijat kuitenkin kotona vahtimassa, että ei laita parsikaali menee suuhun asti. Elikkä parin kuukauden päästä kilpailut. Onko sulla kyllä. Vielä siitä sitten pidempiä ajatuksia, eli kuinka paljon me tullaan näkemään vielä Timo Pikkalaa? Kyllä mä varmaan reenaan hautaan asti, ja sitten niin kuin toi, muistan yhden, taisi olla Tanskan reissu, se oli bulli,
ja Matias Niemi oli mukana kanssa, ja sitten siellä oli joku overall-voittaja. Hei, mä olin kisasi siellä ekan kerran. 2018, okay. Eikö ne ollut? Oliko? Varmaan se sama aika sitten. Voi olla sama, voi, oltiinko me kuule vuotta, en muuta, mutta hyvin näitä aikoja. Se saattoi olla ehkä vuosi jälkeen, ehkä 2019. 2018 mä olin siellä kanssa. Mutta mä en nähnyt sua, et sä ollut siellä silloin. Se oli varmaan eri vuosi. Se oli eri vuosi. Joo, kun mä olin yleisessä ja sitten siinä Mastersissa. Niin kuitenkin, kato, jäi mieleen semmoinen juttu, että Matias kuvasi sitä overall-voittajaa, joka oli 20 semmoinen bulliheitsi. Mitä vittua se sitä kuvaa? Kuva pappaa. Se on vielä 60-vuotiaana kovempi kuin tuo. Niin mä ajattelin, että pitää sitä yrittää olla jonkinlaisessa kunnossa 60-vuotiaana. Onko mukaan? Ei ole Masters, se on Masters 50 ja siitä ylöspäin, eikö niin? Että ei ole enää... On tuolla maailmalla on sitten 60-vuotiaankin, mutta okay. Yleensä sitten just myös qualifierissa, niin sehän on se Master 40, ettei siellä 50-vuotiaana ole. Mutta tuolla tosiaan Italiassa, niin siellä on se 50 omanansa. Okei. Elikkä... En mä välttämättä kisaile, mutta kyllä mä uskon, että niin reenaan hautaan asti. Että kyllä se niin hyvää sielun lääkettä on ja pitää niin kuin, liike on lääke mun mielestä, että pysyy liikkeellä. Kyllä, pysyy. Kyllä. Kyllä mulla kun oli tuossa pari viikkoa semmoista treenaamatonta kautta, sanotaan, että pääsi vähän se jumppaan ja jotain tuollaista askelkyykkyjä tangolla himassa, mutta kyllä siinä alkaa heti huomaa itse ainakin semmoista niin kuin kokonaisvaltaista henkistä hyvinvointia menettää, kun ei pääse liikkua. Että se niin kuin, aluksi se tuntuu pari päivää kivalle, että se palautuu ja näin. Sitten se alkaa semmoinen, niin kuin, että nyt tarvitsisi jostain vähän aktivoida hyvä olo hormoneja kehoja, että saada ainevartta käyntiin. Niin kuin, että... Kyllä. Ja sitten huomaa jotenkin, että se alkaa muuttua heikommaksi, että kun ei alista itseä siellä kovalle reenille, niin se jotenkin niin. Tekee päälle. Ja sitten se, mitä itsellä on ollut pidempiä paussia, niin jumalauta sitä lähteminen reenään, kun tuntuu, että kaikki painaa, maavetovoima on kasvanut puolella siinä välissä, kun se on ollut pois, niin ja tulo niin ristuksen kipiäksi ja kaikkia, sen takia ei uskalla mitään lepoviikkoja pitää. Onko sulla ollut pikaan tavallaan sen pisin treenaamaton tauko, kuukausi tai? Se on ollut, katso siinä, ei se hirmu pitkään ollut, mutta siinä johonkin, kun ei niin aktiivisesti kisannut, niin siinä on saattanut olla joku, väittää, että kyllä se kahteen viikkoon on se pisin tauko, ja ei sen pidempiä. Eikä ole ollut mitään loukkaantumisiakaan onneksi, mikä olisi estänyt sitä treenausta. Joo. Se mulla, on varmaan. Joo, mulla oli kisojen jälkeen, mä otin 16 päivää totaalista lepoa. Joo. Niin, joo. Oikeastaan vaan yritin vaan makaa ja se tuntui hyvälle. Joo. Ja tuntui itse asiassa, mä vaan kasvoin, kun mä vaan söin ja nukuin, että mä olin reenannut niin paljon, niin se jotenkin vaan turpa se 2 viikkoa. Joo, ja varmasti olisi voinut itsellekin ehkä tehdä hyvää just näin kisojen jälkeen, mutta mun mielestä se on niin mahtavaa reenata, kun saa sen kunnon pumpin, taas tuntuu, että vitsi, lihakset räjähtää, että uskaltaako tehdä enää yhtään toistoa, että tuo jätällähän boksataan tuosta. Mutta sitähän sä sanoitkin, että sä reenaat nyt aika paljon vähemmän, niin kuin että muutama sarja vaan per lihasryhmä. Juuri että, näin. Siinä ei todellakaan kannata lähteä nyt kisojen jälkeen hirveällä volyymilla. Koska... Ei toki. Joo. Kyllä se niin kuin sitä ymmärtää tavallaan, niin kuin osaa lukea sitä kroppaansa, kyllä. Mikä on hyväksi ja mikä ei. Kyllä. Hei, Timo, kiitos. Tässä oli hyvä tiivis paketti. Saatiin kuulla vähän Timolta tarinoita. Ja pistäkää kaikki Timppa seurantaa Instagramista. Käykää tsemppaamaan sitä marraskuussa. Olis ne Ranskassa ne kisat? Italiassa. Italiassa kisat, niin katsotaan, kun pappa voittaa meille yhä pro-kortin tänne Suomeen taas lisää. Ja sitten siinä ollakin, kun siellä on pro-kortti, niin sitten me vähän niin kuin velvoitetaan, että sen pitää käydä vielä lisää kisaamassa, niin saadaan nähdä enemmän Timppaa. Jeppistä. Hei, kiitoksia sulle, Timppa. Hei, kiitos sulle. Ihan mukava juttu tuokin oli. Että. Yes. Palataan asiaan. Mä tuun sinne Brasiliaan joku kerta käymässä.